Hei kaikille! Me olemme kansainvälisiä opiskelijoita Sallan lukiossa. Opiskelu tässä maassa on ollut meille elämän muuttava kokemus. Suomen maksuton koulutus on avannut meille ovia, joita me emme koskaan osanneet kuvitella. Tässä videossa me haluamme kertoa, miten se muokannut meidän elämää, unelmia ja tulevaisuutta. No, minä haluan saada yhteyden ihmisiin ja ymmärtää heitä paremmin. Ja koska me opiskelemme koulussa suomeksi, on tosi tärkeää, että minä osaan sen hyvin. Mun lukioelämäni Suomessa on todella hyvä. Opettajat tekevät paljon ja myös ystävällinen. Meillä on vapautta valita aineita ja valmistautua tulevaisuuteen. Mun lukioelämäni Suomessa on tosi hyvin. Opiskelen pienessä lukiossa, jossa opettajat tuntevat minut hyvin. Joka päivä sain kokea sormenlyöntiä. Täällä ei ole kyse vain koulusta, vaan myös ystävistä ja rauhallisesta ympäristöstä, joka tuntuu kodilta. Opiskelu suomalaisessa lukiossa on ollut minulle erityinen kokemus. Oppimisympäristö on rauhallinen ja tukeva, mutta samalla myös haastava. Opettajat rohkaisevat itsenäisyyteen ja opiskelijoilla on vapautta valita eri aineita. Olen myös nauttinut ystävien saamisesta ja suomalaisen kulttuurin oppimisesta. Suomessa pitää tietysti luonnossa. Puita on joka puolella ja mun mielestäni se on hienoa. Ja kaikki on systemaattista. Minua motivoi opiskelemaan on se, että koulutus täällä Suomessa on ilmaista ja mä sain monia mahdollisuuksia opiskelemassa täällä Suomessa. Minun mielestäni onnellisuus on jokaiselle yleinen asia. Minulle opiskelijana kyse on tasapainosta. Koulutus, terveydenhuolto ja hyvinvointi saavat koulussa hyvää tukea. Tunnelma on hyvin rento ja opettajat ovat aina kannustavia. Suomella on loistava yhteisluonto. Mulle kaikki tämä yhdessä luo todellisen onnellisuuden tunteen. Maksuton koulutus Suomessa houkuttelee monia opiskelijoita kaikkialta maailmasta. Se tuo monimuotoisuutta ja kulttuuria suomalaisen yhteiskuntaan. Koulutus pitää olla maksutonta, koska koulutus on oikeus, ei etuoikeus. Hallitus on saattanut miettiä lukukausimaksuja taloudellisen paineen ja epäoikeudenmukaisuuden näkökulmasta. Esimerkiksi ajattelen, että on epäoikeudenmukaista, jos veronmaksajat maksavat opiskelijoiden koulutuksesta, jotka eivät välttämättä jää maahan valmistumisensa jälkeen. Mutta me emme ole vain vierailijoita täällä. Monet meistä haluavat jäädä, työskennellä ja rakentaa elämänsä Suomeen. Me lähdettiin pois kotoa teini-ikäisinä ja tultiin tänne Suomeen opiskelemaan. Se oli iso päätös ja jo siihen liittyi paljon ajatuksia ja tunteita. Miksi Suomi, miksi me valitsemme Suomen? No, oli monia syitä, mutta tärkeimmistä oli tietenkin se, että täällä Suomessa koulutus on ilmaista. Ei pelkästään yliopistossa, vaan jopa lukiossa. Joo, se on totta. Omissa maassa se olisi täysin mahdotonta, ja joten tuntui meille, että ainutlaatuiselta mahdollisuudelta.
Ilmainen koulutus houkutteli sekä meitä että meidän vanhempia, koska se avasi meille oven laadukkaaseen opetukseen ilman vastaavia kustannuksia. Joo, kyllä, mutta se ei ollut ainoa syy. Suomi tunnetaan todella turvallisena maana. Vanhemmille se oli tärkeää. He tiesivät, että vaikka vielä oli aika nuoria ja omillamme täällä Suomessa, meidän olisi hyvä ja turvallinen olla. Ja sitten on tietysti kieli. Täällä meillä on mahdollisuus opetella kokonaan uusi kieli ja meille tämä on jo 3. ja samalla vasta sisältää on uuden kulttuurin. Se ei aina ollut helppoa, mutta juuri teki siitä kokemuksesta arvokkaan. Kun yhdistetään kaikki nämä asiat, ilmainen koulutus, turvallinen ympäristö ja mahdollisuus oppia uutta, siis Suomi tuntui meille täydelliseltä paikalta kasvaa ja rakentaa tulevaisuutta. Jos Suomi otaisi todella käyttöön lukukausimaksut, rehellisesti sanottuna olisi pettynyt ja stressautunut. Se ajaisi meidän unelmia pois ja olisi pakko etsiä vaihtoehtoisia mahdollisuuksia. Nämä ovat videoita koulutusmatkastamme Suomessa. Olemme kokeneet niin monia hauskoja hetkiä, mutta myös kohtaneet haasteita matkan varrella. Olemme todella kiitollisia siitä, että olemme täällä, opimme uusia asioita ja kasvamme joka päivä. Maksuton koulutus on jo muuttanut niin monen ihmisen elämää ja olisi hienoa, jos se jatkaisi tulevaisuudessa.